Morjes. Pitkästä aikaa. Mun piti ruveta kokkailemaan, mutta tää hemmetin Essu on aivan ryppynen. Minä en tämmöistä hyväksy. OCD ei anna periksi. Mä niinku levitän sitten tänne näin. Tätä nyt tekee. Jos on tasan yksi nappula, mä en voi tehdä tätä väärin. No niin. Wow, se suoristuu! Straight up gangsta! Yo! Wow. On se maailman ihmeellinen paikka. Kun röyhyllä pystyy suoristamaan vaatteet. 3 ja 2, 1. Todin! Tervetuloa. Punasipulit burgissa. Etikka. Pikkelöity punasipuli. En mä tiedä miksi sitä kutsutaan. Pikkelöity punasipuli. Tää on aivan herkkua. Sä pystyt laittamaan tätä ruisleivän päälle, tortillan väliin, hei, jopa tuoresalatteihin. Ja tässä on kaikki mitä me tarvitaan. Mä nyt koitan tähyillä tosta, että näkyys ne kaikki. Ei taida vittu näkyy. Vittu saatana vittu. Miten mä tein tän niin sutjakkaasti ennen, että kaikki... Näin varmaan sitten. En tiedä. Tässä on kaikki mitä tarvii. Pari punasipulia, mukavia, isoja. Suola. Luomusokeri, pikkasen chiliä, tilliä ja tietenkin sitten omenasiideri etikkaa. Tietty joku tämmönen puhdas, helposti suljettava ja ilmatiivis. Purkki on myöskin tosi hyvä olla. Tän lisäksi me keitetään vettä. Jonkun verran, en mä tiedä kuinka paljon. Älkää katso kun tää on likainen. Jos mä käännän sen niin teette nää likaa. Wow, ongelma poistuu. Älä vaan katso sitä. Punasipulista itse asiassa sellainen jännä juttu, mikä mäkin vasta hetkittäin opin, on, että jos sä katot tänne alas, nyt mun täytyy operoida tätä kameraa yksin. Jos sä leikkaat ne pitkittäin, eli kannasta niinku poispäin, niin sä saat niistä lopputuloksista paljon rouskuvampia. Kun sit taas, jos sä vedät niinku poikkisuuntaisesti siihen kantaan nähden, niin niistä tulee pehmeämpiä. Tällä tavalla sä pystyt päättelemään, että kummanlaista sipulia sä haluat. Tätä varten olisi huomattavasti järkevämpi vetää pitkittäin, jos se nyt tohon fokusais. Please! Älä fokusaa muuhun, fokusaa tohon saatana. Katso sitä punasipulia, katso punasipulia. Ja nyt kun sulla on sun punasipuli tälleen silppuna tässä, niin keitetään vähän vettä ja kiehautetaan tää kaikki. Keittiö ninja! Hai! Pystyykö mä siihen? Älkää kertoko Julialla. No niin, mikä siinä vedessä kestää? Also, tsekakkaa tää mun hieno kaapelointi tonne. Wildsi. Wow. Oh my goodness. Wow. Mä nyt pidän huolen, että ne on tosiaan irronnut toisistaan, ei se nyt niin hirveästi ole väliä, kyllä ne siitä sit irtoaa ja siellä niinku silleen menee ja on. Ja on se hyvä juttu, ettei tää on riisiä, kun muuten se menisi rikki, jos ei vois käyttää! Teflonia lisää. Sit vaan kaadetaan Sit vaan kaadetaan kiehuvaa vettä tonne. Katsotaan, että se peittyy koko juttu. Ebins, katso sitä. Katso. Wautsi de. Sen pitää antaa siellä... Juu. Sen pitää antaa olla tässä nyt sellaisen 2 minuuttia. Niin sinä aikana me täytetään tänne kaikki ne muut asiat, mitä tähän menee ja tulee ja on. Mitataan tänne puoli desiä omenasiideri etikkaa, 2 ruokalusikallista suolaa, 1 ruokalusikallinen luomusokeria. Sekoitetaan sitä sen verran, että se nyt jokseenkin tonne noin haihtuu se suola ja se sokeri. Mä kaadan tästä pikkasen tätä vettä. Niin se kato, se menee sinne, se liukenee sit kato helpommin. Tässä vaiheessa on hyvä huomata, että tän olisi todella tärkeä olla niinku lämpökestävää. Reipas chili. Ja reipas tilli. Ehkä lorahti pikkasen liikaa. Sitten me vaan kaavitaan punasipulit tänne näin. Ja kaadetaan lientä perään, kunnes kaikki peittyy taas. Varovasti sörkit sinne, että kaikki on kivasti sekasin, varsinkin sinä itse. Mä en teistä tiedä, mä oon ihan vitun sekasin. Kuvittelen, että ketään kiinnostaa tämmönen. Sitten vaan kansi kiinni. Annetaan tän vaan jäähtyä nyt ruumiin lämmös. Annetaan tän jäähtyä nyt niinku huoneen lämmös ja sit kun se on tarpeeksi viileä, tai sellainen käden kosket, ai saatana, jääkaappiin. Sit niinku yön yli, 12 tuntia, 24 tuntia, jotain semmoista. Ja lopputulos on kertakaikkisen huikeaa. Joten mä annan tän nyt olla. Tässä. Erittäin simppeli. Tuutte rakastaan. Tai katseluminuutit takas. Se on aika kova lupaus. Se aika mitä sä käyt katsomassa tätä videoa,
sä saat ne takas, jos sä et tykkää siitä. Mut hei, kiva kun tulit tänne. Kiva kun oot mukana. Hei sä oot helvetin kova tyyppi. Ja kauniskin vielä. Tai komea. Saat valita. Jeez. Cinnamon. No niin, nyt on 24 tuntia kulunut. Katsotaan, millainen tuotos me saatiin aikaan. Tää on nyt sinänsä vähän kusetusta, koska mä tiedän jo, että se tulee olemaan aivan saakelin hyvää. Tällainen. Tuo liemi on muuttunut ihan kokonaan tollaiseksi niinku liilaksi tuolla sisällä. Wow! Punasipulinen etikkainen tuoksu. Testataan vas. Se on tosi kivan makunen. Mukavan rouskuva, niin kuin mä nyt demonstroin tän. En mä normaalisti syö suu auki, mä lupaan. Siinä on pikkasen semmoista potkua, kun mä pistin sitä chiliä, mutta yllättävän vähän ottaa huomioon, kuinka paljon mä sitä siihen laitoin. Siitä on lähestulkoon kokonaan kadonnut se semmonen sipulin raaka maku ja se tunne, minkä sä saat sun suuhus. Ja se on niinku muuttunut sellaiseksi makeaksi ja suolaiseksi. Erittäin nisetti. Ja nyt itse asiassa tehdään vielä yksi juttu. Me otetaan täältä vähän ruisleipää. Kumpi osa ruisleipää on muuten teidän mielestä parempi? Se päälliosa vai sit se pikkasen kovempi pohjapala? Tapelkaa kommenteissa. Sitten kato täältä. Oi jes. Muutama tällainen. No niin. Ja siis tää on ihan super hyvää tälleen. What? Oi että. Tää on tosi jees. What the fuck? Mä voisin mussuttaa tätä koko päivän täällä kamera edes. Oh. Mitä? Kai sitä nyt vähän saa pelleillä YouTube-videon vuoksi. Ja pitää hauskaa. Mä tein tämän videon sen takia, että mä haluaisin koittaa ehkä tehdä semmosia vähän lyhyempiä ja ytimekkäämpiä kokkausvideoita. Eihän nää ole enää niinku kesäkokkivideoita sit taas, että ne oli niinku oma juttuunsa ja ne oli niinku tosi pitkiä. Jos mä teen tästä vaan sellaisen niinku rauskikokkaa-sarjan, ja mä koitan tähdätä siihen niinku 5-10 minuuttia, ja 10 minuuttia on se absolute maximum, okei, ei sitä pidemmäksi. Ihmiset ei jaksa keskittyä niin kauan. Jos sulta löytyy jotain sellaisia reseptejä, mitä sä haluaisit nähdä mun testaavan, niin kirjoita ihmeessä tonne alas kommentteihin. Mä en todennäköisesti tuu suurinta osaa niistä siis toteuttamaan, mutta jos siellä on semmosia, mistä niinku, mä tunnen, että hei, tota mä haluan koittaa, niin mä tekisin sen mielelläni, koska kokkaamisessa mulla on niinku ruvennut taas naksahtaa sellainen tietynlainen niinku inspiraatio. Mä kokkaan lähes joka päivä jotain, niin miksei sit vaikka testaisi jotain uusia siistejä reseptejä ja muuta sellaista siistiä. Ja se on joku asia, minkä mä haluaisin niinku jakaa teidän kanssa. Joten katsotaan miten käy ja kiitos jos kommentoitte. Joka tapauksessa kiitos todella paljon, että katsoit tämän videon, kiitos ajastasi ja hei, nähdään seuraava video, eiks jää? Alright, moikka!